Minulla ja Milestonella on aika kivikkoinen menneisyys. Entinen VRC-pelien kehittäjä ei jokin koskaan saanut pelattavuuttaan sopimaan meikäläisen lapaseen, eikä pelitkään varsinaisesti aiheuttaneet riemun kiljahduksia. Mutta annoin firmalla vielä yhden mahdollisuuden. Se osoittautui ihan hyväksi jutuksi, joskin edelleen tunne on kaksipiippuinen. Sen voi kuitenkin sanoa hyvällä omalla tunnolla, että Loeb Rally on parasta Milestone-rallia koskaan, mikä on kiva saavutus. Toki kun kyseessä on vuosia VRC:n ratissa, ei rima ole varsinaisesti kovinkaan korkealla. Loebia pelatessa kuitenkin huomaa, että nyt kun aikataulu on sopiva ja peliä on hierottu hartaasti vastoin kiirettä, niin siellähän sykkii moottoriurheilu sydän ihan oikeassa paikassa ja aidosti rakkaudesta lajiin. Peli on isohko harppaus verrattuna firman edellisiin rallipeleihin, ja se tuntuu vilpittömästi mukavalta. Ajamista riittää, ja autojen välinen ero on kivan erilainen. Isona plussana kaaroja riittää myös menneiltä ajoilta, mitkä varmasti lämmittävät rallifanien sydämiä. 58 autoon mahtuu mukaan juurikin niitä autoja, jotka todellakin tekivät historiaa. Sääli vain, että monipuolisuus ja lukuisat vaihtoehdot eivät toimi samalla tavalla pelatessa. Varsinkin autojen ohjattavuus eri alustoilla on sanalla sanoen outo. Asfaltilla ja soralla perstuntuma on usein kuin ajasi saippua paloilla, kun vastaavasti lumella, jäällä ja mudassa ajaminen tuntuu suht järkevältä. Eikä ruudunpäivityskään oikein kohtaa aina tasaisuutta, vaikka peli ei mikään graafinen virstanpylväs olekaan. Tekoälyttömyys loistaa myös kirkkana kyrpiintymisenä rallikrossissa, eikä koko pelimuotoa tee muutaman kerran jälkeen edes mieli pelata, sillä hermo menee niiden junakuljettajien kanssa, ketkä eivät väistä missään tilanteessa. Vaan eihän siinä. Odotukseni eivät olleet mielettömän korkealla, joten lööppiralli yllätti hivenen, ja nimenomaan positiivisesti. Vielä jäi petrattavaa, mutta kun konsoleilla ei toistaiseksi ole juurikaan vaihtoehtoja, niin välipalana tämä menee ihan okei. Tosin se tietää, miten pelin kanssa tulee käymään, kun huhtikuun alku koittaa. Loeb Rally vajoaa mitä suurimmalla todennäköisyydellä unholaan myös konsoleilla. PC:llä tuskin on kilpailu koskaan rallikuninkuudesta ollutkaan. Very, very long, Titans 2.